Tervetuloa aaltoveitsenheiton maailmaan. Miten se tehdään ja mitä se edes on, niin siitä mä kerron tässä veitsenheittokoulun jaksossa. Se on 10 vuotta vierähtänyt veitsenheiton kanin kolossa. Takana satoja tunteja harjoittelua sekä perehtymistä maailman eri mestariheittäjien näkemyksiin netin välityksellä. Matkan varrella työntävä kisaheitto on vaihtunut vetävään aaltoheittoon, joka on olkapäälle terveellisempi ja muutenkin hauskempi tapa heittää veistä. Kun normiheitto tehdään työntävällä liikkeellä, heittokäden aktiivista lihasvoimaa käyttämällä, niin aaltoveitsenheitto onkin sitten vetävä liike ja siinä keskeisessä osassa on elastinen voima, jota löytyy vaikka kuminauhoista ja ruoskasta. Eli sä voit muuttaa itsesi tällaiseksi ihmisruoskaksi ja hyödyntää sun nivelien ja jänteiden venyvää elastista voimaa. Kun tää elastinen voima purkautuu, niin sillä saadaan voimakas heitto aikaiseksi. Hei, wow, otetaan vähän pakkia. Nyt mä en oikein tajua. Onko tää aaltoheitto nyt sama kuin venäläinen skamf-tekniikka vai mistä sä oikein puhut tässä? Hyvä kysymys. Ja mä itse niputtaisin skamf-tekniikan, indonesialaisen bim-heiton sekä miksei myös baseball-syötön aaltoheiton alle, sillä kaikissa näissä korostuu melko passiivinen rento heittokäsi sekä elastisen energian selkeä hyödyntäminen. Lähdetään rakentamaan aaltoheittoa maasta asti. Eli se voima otetaan tuolta alhaalta. Ensin paino on täällä takajalalla ja siitä siirtyy etujalalle. Ja samaan aikaan koko keho tekee niin sanottua kasikeinuntaa. Eli se keinuu kahdeksikon muotoisesti. Kahdeksikossa voi ajatella olevan 2 silmukkaa, takasilmukka ja etusilmukka. Näitä kasin silmukoita piirtää kaikki kehon osat: polvet, lantio, olkapää, kyynärpää ja ranne. Tässä on tosi olennaista pysyä rentona. Jos mä oon ihan jäykkä, niin silloin se kasi ei piirry niin hyvin. Ja ilman rentoutta ei myöskään ole sitä elastista voimaa, jota halutaan. Aktiivista lihasvoimaa käytetään ainoastaan jaloissa ja lantiossa, ainakin niin se on selkeintä ajatella. Ja täältä alavartalosta lähtee sitten tämmönen voiman aalto tänne ylävartaloon ja liikuttaa ylävartaloa ikään kuin itsestään. No miten se veitsi sitten saadaan lähtemään sieltä kädestä? No mä teen nyt takasilmukan ja pysähdyn siihen ja kysyn, että mitä jos mä tekisinkin oikein räjähtävän ja voimakkaan etusilmukan jaloilla ja lantiolla, niin mitä tapahtuu? Katsotaan. Eli tuossa mä en aktiivisesti heittänyt kädellä veistä, vaan se voima tuli tuolta alhaalta ja tempaisi sitten tämän veitsen kädestä ja lennätti sen tuonne tauluun. Siinä oli toi heitto päällisin puolin. Seuraavaksi katsotaan sen hienoja yksityiskohtia. Seistään tauluun nähden niin, että ollaan vähän näin sivuttain. Navasta lähtee 45 astetta viiva tonne taulusta oikealle ja heittokäsi on tässä häränsilmän linjalla. Kantapäät eivät ole täysin maassa, vaan pikkasen irti niin, että sinne mahtuisi semmonen A4 paperi väliin. Jalkojen asento on hartioiden levyinen ja polvet ovat vähän koukussa. Mun mielestä ihan hyvä mielikuva on tämmönen, mikä nyrkkeilyssäkin on, että tästä niinku pään läpi menee tommonen joku rautakanki tonne maahan asti ja se pitää sut paikoillaan. Se estää sen, että sä et lähde kumartumaan tonne tai heilumaan tonne, vaan kaikki tapahtuu tässä paikallaan. Jalkojen tehtävä on antaa lantiolle voimaa. Jos lantio ei saa jaloista voimaa, liike näyttää tältä. Mutta jos siihen yhdistää jalat, niin saadaan teräviä, voimakkaita liikkeitä. Lantion liike sitten taas puolestaan lähettää sitä voimaa ylöspäin tonne ylävartaloon. Mutta vähän siitä lantion liikkeestä, minkälainen sen pitäisi olla, niin ei ainakaan tämmönen työntävä, eteenpäin työntävä, sillä se on heikko
lantio toimii parhaiten pyörivässä liikkeessä tässä paikalteen. Silloin saa ladattua kunnon voiman. Lantiokin tavallaan tekee sen taka- ja etusilmukan. Takasilmukka voi olla rauhallinen, mutta etusilmukan pitää olla räjähtävä. Sitä lantion liikettä voisi ajatella vähän niin, että tekisi kiertopotkun, mutta ilman, että jalka irtoaa maasta. Se voiman määrä, minkä jalat ja lantio pystyvät yhdessä räjähtävällä kiertoliikkeellä tekemään, on aivan mieletön. Sitähän sanotaan, että ihmisen voiman keskus on tässä keskellä. No mikä sitten on ylävartalon rooli tässä kaikessa? No, olla passiivinen, olla rento mutta elävä, olla vastaanottavainen sille voimalle, joka tulee tuolta alhaalta. Anna ylävartalon ratsastaa siinä voiman aallolla. Tähän on hyvä harjoitus, mutta se tehdään ilman veistä. Yhden käden taputus. Eli tavoitteena on saada aikaan voimakas läpsäisy yhdellä kädellä ilman, että sitä tekee aktiivisesti lihasvoimaa käyttäen. Eli annetaan sen alavartalosta tulevan voiman tehdä tehtävänsä. Eli tässä tavoitteena on kuljettaa sitä voimaa tuolta alhaalta niin, että se kulkeutuu rikkoutumatta, vuotamatta tonne ranteeseen. Ja ranne ikään kuin on se ihmisruoskan pää, joka sitten rikkoo sen äänimallin siinä. Eli sen voiman, mitä sä keräät, niin pitäisi olla sitten ihan niin kuin maksimaalista tuolla ranteessa. Ylävartalossa hyvin keskeinen osa on olkapää, eli sen pitäisi rentona ollessaan liikkua luonnollisesti tonne taakse ja latautua sinne ja sitten lantion kiertävällä liikkeellä purkautua eteenpäin. Ja tosiaan se voima on sitä venyvää elastista voimaa. Älä käytä aktiivista lihasvoimaa näin, se ei kuulu tähän. No mitä sitten tekee käsi? Mä sanoin aiemmin, että pidetään koko se ylävartalo rentona ja passiivisena, mutta kuitenkin siellä on vähän sellaista aktiivista lihasvoimaa kuitenkin sit mukana. Eli sen verran, että saat sen käden suunnattua sinne maalitauluun. Sen ranteen läpsäisy pitäisi olla niin voimakas, että veitsi lähtee sieltä otteesta itsestään matkaan. Ote pidetään koko ajan samana, mutta rentona. Kun se on rento, veitsi pääsee sieltä sujahtamaan maalitauluun. Veitsihän lähtee siitä otteesta itsestään matkaan paljon aikaisemmin kuin vasta tässä vaiheessa. Jossain tuossa kehon kohdalla ja veitsi on tällaisessa kulmassa, kun se lähtee sieltä irtoamaan. Tässä vaiheessa joku voi ihmetellä, että hetkinen, jos mä pidän ranteen rentona ja annan sen nytkähtää eteenpäin, niin eikö silloin veitsi pyöri yli? Ei. Jos se ylävartalo kaikkinensa pidetään rentona, silloin laukaisu tapahtuu automaattisesti aika aikaisessa vaiheessa. Jossain tässä näin. Mutta se vaatii sen, että sä oikeasti pidät sen ylävartalon passiivisena. Ja se vaatii paljon opettelua. Sun pitää oikeasti kiinnittää huomiota koko sun yläkroppaan harjoitellessasi. Kaikessa veitsen heitossa kriittisin vaihe on aina se, kun veitsi lähtee sieltä kädestä. Aaltoheitossa ranne taipuu tuonne taakse ja etusormi lepää koko ajan, koko pinta-alaltaan tuossa veitsen selällä ja toimii ikään kuin katapulttina. Sitä etusormea ei voimalla liikuteta, sitä veistä ei työnnetä, sitä ei tahallisesti liukuteta, vaan se tapahtuu itsestään. Pam, kun se ranne retkahtaa eteenpäin. Mutta siitä ei päästetä irti.
peukalo, mihin se sijoitetaan, ei tuohon reunalle, vaan tuon keskelle, niin että se peittää mahdollisimman paljon tuon veitsen pinta-alasta. Näin se tukee kaikista eniten. Tää on loistava harjoitus, koska vaikka mä oon nyt näin lähellä tätä taulua, niin heitto kumminkin pysyy samana. Olit se sitten 1 tai 10 metrissä. 8 keinuntaa tässä aivan taulun vieressä. Tää kannattaa tehdä tylsillä veitsillä varmuuden vuoksi. Tässä ei tähdätä mihinkään, vaan haetaan sitä koko kropan fiilistä ja harjoitellaan sitä rentoutumista. Liike voi olla hyvin tämmöistä pehmeää. Semmoinen sanonta itämaisessa ajattelussa, että pehmeys on todellista voimaa. Tunnetaan, miten tää olkapää menee tonne taakse, venyy sinne taakse. Sitten kun tuntuu sopivalta, niin voi tehdä sen terävän lantion kiertävän liikkeen. Ja tosiaan ylävartalossa ei aktiivista voimaa kuin vain sen verran, että saadaan se käsi ohjattua sinne tauluun. Sitten voi ottaa hitaasti vähän askelia taaemmas ja toistaan. Heitto pysyy samana. Kun veitsi on lähtenyt matkaan, niin käsi joskus mielenkiintoisesti liikkuukin, napsahtaa taaksepäin. Mä en tee sitä missään nimessä tahalteni, niin vain käy, johtuen siitä, että tää lantion liike on räjähtävä. Ja kun se sitten yhtäkkisesti lakkaa, niin silloin kädessä on vielä jäännösenergiaa ja sen energian pitää purkautua johonkin. Niin se purkautuu tolleen hassulla tavalla. Tää on tosi kliseinen ja itsestään selvä juttu, mutta kaikki tietää yin-yang-symbolin, eli se opettaa meille, että mitään ei saa olla liian vähän eikä liikaa, jotta se tasapaino ei järky. Esimerkiksi jos mun lantio siinä takasilmukkaa tehdessään kiertyy liiaksi tonne taakse, heitto menee pieleen. Jos se taas on liian vähäinen se kierto, niin aivan sama juttu. Ja tää sama periaate pätee aivan kaikkeen tässä aaltoheitossa. Se tasapaino pitää löytää, siitä on kyse siinä harjoittelussa. Ja se löydetään vaan tuntemalla. Sä et voi sitä älyllisesti hallita, se vaatii toistoa. Mä oon nyt kertonut aaltoheiton tämmöisistä peruspilareista, joiden sisälle sit muodostuu sun oma tyyli toteuttaa tätä näiden periaatteiden sisällä. Jokaisen heitto näyttää aivan erinäköiseltä. Joillakin on tapana vetää tuo takasilmukka tonne yläviistoon, jotkut vetää vaan sen tuosta sivulle. Ja itse mulle on jostain syystä muodostunut tämmönen tapa heilauttaa se tonne takaliston taakse ja sieltä sitten singauttaa matkaan. Mä oon yrittänyt muuttaa sitä, että se silmukka tapahtuisi tonne yläviistoon, musta se olisi paljon kuulimman näköinen, mutta siitä ei tule mitään. Eli tässä on kyse siitä, että perusperiaatteiden sisällä sä löydät ja sen oman tyylisi kulkemalla sitä omaa polkuasi, tekemällä sitä, mikä on sulle kaikista luonnollisinta. Täältä kun heitetään vähän kauempaa, niin siinä saattaa usein olla suuri houkutus nojata vähän eteenpäin. Saataisiin veitsi varmasti sinne uppoamaan tauluun, mutta se on aina virhe. Se heitto tosiaan on sama 1 tai 10 metristä. Ja se tapahtuu tässä paikalteen. Jos nosepinissa kaikki sujuu niin kuin pitää, niin veitsi lentää suht staattisessa asennossa näin koko matkan sinne tauluun. Se on tosi mielenkiintoista. Jotkut puhuu inertiasta, hitaudesta, joka vaikuttaa siihen veitsen lentorataan. Halfspin toimii hyvin samalla tavalla. Otetaan vaan tältä terän puolelta tää ihan sama ote. Ja siinä myös veitsi sen pitäisi lentää tässä staattisessa asennossa sen jälkeen, kun se on pyörähtänyt ensin puoli kierrosta, mikä on mielenkiintoista. Katsotaan, miten se onnistuu. Sitten voi myös käyttää full spinia, mikä on yllättävän vakaa pidemmiltä puhutaan siis tosi pitkistä etäisyyksistä, mutta onko sitten relevanttia heittää veitstä 20 metristä, niin se on sitten toinen kysymys. Siinä sama ote ja sama meininki. Voi pitää vähän höllemmin kiinni veitsestä.